Olemme aina uskaltaneet unelmoida mahdottomasta. Ja jokainen epäonnistuminen on vienyt eteenpäin. Me jatkamme eteenpäin innokkaina ja lannistumattomina, koska tämä on kutsumuksemme. Oppiaksemme virheistämme, kyseenalaistaaksemme todellisuuden. Stay open to all possibilities. You never know where your next great idea might come from. Paljastaaksemme hämmentävän. There are clearly forces at play which are immensely powerful. Ja tullaksemme mestareiksi kaikessa. Ja tästä se alkaa. Viihdytä aivojasi. Sunnuntaisin National Geographic Channel.